gleich wieder drei Leute rüber. Wunderbar, dann erwarte ich Sie unten am Dacheingang. Wir starten. Ready to rumble. Jawohl. A little bit more down. Okay. Okay. A little bit in your knees. Yeah, everything alright? Yeah. Okay, then step outside. Yeah. A little bit in your knees, both hands like this. Yeah. Down, okay. Start with everything. Okay? 3, 2, 1. Alright, let's go. Whoa! Auf Wiedersehen! Whoa! Tässä Olympiastadionin upeella ja äsken tuli tehtyä se flying box, että enpä olisi uskonut, että semmonenkin tempo tuli tehtyä, mutta varmaan siellä ja äsken kuvaan tuolta viitosin tuonne ylös, tuli köydellä alas sieltä ja kyllähän se aika hurjaa oli tyhjän päälle astua, mutta siinä muu auttanut kuin luottaa siihen, että tämä homma toimii ja nämä saksalaiset osaa nämä asiansa ja tässä sitä nyt ollaan, että aika hurja kokemus, mutta toisaalta niin rehellisesti sanottuna ei pelottanut niin paljon kuin oletin, että joka tapauksessa hinta saa vääriin, että nyt jatketaan tuonne kohti puiston kukkua, että syyskuun.